No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontolox ja tervetuloa uuteen videon pari. Tämä videon aiheena on, että TikTokin laululivet jää tauolle. Joo, mä olen nyt päättänyt, että TikTokin laululivet jää tauolle. Toistaiseksi syynä on se, että mä olen alannut tehdä 1H-lauluvideoita tuonne laulukanavalle, Joonas laulaa. Ja mä aloitin sen joku 2 vuotta sitten. Niin, ja sitten kun mä tein listan, mitä minä halusin toteuttaa, niin mä haluan toteuttaa 100 jaksoa. Itse asiassa 112 muistaakseni. Niin. Mä haluun sen takia pitää TikTokin laululivestä taukoa, että mä saan toteuttaa nämä 1H-lauluvideo valmiiksi. Sitten kun nämä sarja tai projekti on valmis, niin sitten laululivet jatkuu taas. Normaalisti ja joo. Näin on. Joo. 2 vuotta sitten tullut 2 jaksoa ja ne on erikoinen laululive ja Popeda laulupäivä. Ja nämä ei ole sitten minun listalla olevia, mä ei vaan muuten vaan. Ja 1H-synttärishow, sekin ei ole listalla, eikä muistaakseni Halloween konsepti, mutta muut, mitä on tullut. Aprilipilakonsertti, se taisi olla, ja Helatorstai-show, ja niin poispäin. Niin. Heti kun mä olen saanut nämä jaksot tehtyä, joku 100 jaksoa, niin sitten mä jatkan taas TikTokin laululivette tekoa. Mä haluan nyt laulaa YouTubeessa joka päivä, ihan joka päivä, että saan noin jaksot tehtyä ja joo. Näin on. Mä päätin näin. En mä halu tehdä 2 aikaa. Niinku TikTokissa ja YouTubeissa. Ei siinä ole mitään järkeä. Mä haluan tehdä vain 1 jutun kerralla. Ensiksi nämä YouTube-jutut ja sitten TikTok. Kiinni sitten, joo. Näin on. Sitten kun mä olen saanut nää 1H-lauluvideo, niin sit alkaa olla valmis sitten, kun mä olen saanut nää 112, muistakseni jaksoa, niin valmiiksi, niin sitten alkaa taas laululive TikTokissa, ja joo. Moikka! Hyvää uutta vuotta tänne kanavalle. Tilathan mun kanavan ja pistä ilmoituskello päälle, että missä mitään videoita kannattaa tehdä. Joo, näin on. Hyvää uutta vuotta 2024. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden outro, joten hyvää uutta vuotta teille kaikille.